Hyvää seuraavaa luukkua ja seuraavaa päivää. Tänään on teidän lempisarja, nimittäin Seuraajat vs. Joku. Ja tämän päivän Seuraajat vs. Joku jaksossa meillä on vieraana ihana kultaketju, hopeaketju, timanttiketju, Miklo! Älä laita sitä hopeaa siihen. Tämä ei ole itse asiassa Miklun ensimmäinen visiitti meidän kanavaan. Mehän itse asiassa ensimmäisen kerran kuvattiin Evianissa. Golfattiin, tai itse asiassa itse en golfannut, vaan golfasitte Roope vastaan. Mitä sulla jäi reissusta silloin mieleen? VIP enjoyer. No aika lailla joo. Ei hirveästi kyllä jäänyt. No ei, mä tutustuin. Et ei, että mä muistan edelleen, että se on niinku se on ihan positiivinen hyvä. Juttu. Se on positiivinen juttu. Mä oon kysynyt teiltä Instagramin puolella kysymyksiä, joihin nyt kundit yrittää tänään etsiä 6 sanotuinta asiaa. Kierroksia käydään niin monta kuin lappuja on. Ja vastausvuoronhan saa tosiaan sitten painamalla nappulaa. Ollaanko me valmiit? Lähdetään me suoraan tykittämään ensimmäisen kierroksen. Yes sir. First round. Seuraat vielä se Miklu. Täältä se. Nimeä eläin, jota ei löydy Suomesta. Tiikeri. Tiikeri on listas, mutta arvaa mitä? Se on 5. sanottu asia. Siitä saa 4 pistettä, mutta se on listas. Ihan selkeä. No. Norsu. Elefantti. Norsu. Selvä. Norsu. No on se. 4. sanotun asia. Norsu. 6 pistettä. Leijona. Totta kai. Tää on 3. sanotun asia. Leijona. 8 pistettä. No kyllä mä sit tähän sanon haikala. Shark. Kyllähän shark voi eksyä tuolta. No eihän voi. Eikö oo ollut muuten tuolla lähellä Suomen meri? Jossain Norjassa on ehkä voinut olla haikala. Ei, no se on, mut haikala ei ole listassa. Ensimmäinen virhe. Jääkarhu. Loistava vastaus. Ei ole listassa. Erittäinkin hyvä, erittäinkin hyvä. Semmonen eläin, millä on aivan korkea verenpaine. Eli kirahvi. Se voi kohta kertoa sen tarinan, mistä toi tietoa peräsi, mutta kirahvi on 12 pistettä, sanotun asia. Kirahvi. Sillä on siis korkea verenpaine sen takia vissiin, että se on niin korkea. Tavallaan pitää pumppaa, saada vähän pumpattua verta päähän. Se ei oo cap. Meiltä puuttuu siis 2. Mitä jengi olisi sanonut tohon joku semmonen? Hyena. Hyena? Siis, ei oo hyena listassa. Eli meitsi tippu nytte vai? Joo, MG ulkon ekalt kierrokselta, mutta Roopella on tos vielä chanssi. Meiltä puuttuu siis 2 ja 6. Pingviini! Pingviini! Ei löydy! No ei löydy listasta, ei löydy pingviini listasta. Hyvä, ensimmäinen kierros takana. Asiat, mitkä meillä jäi listaa vielä. Toistaiseksi sanotun asia oli kenguru ja numero 6 krokotiili. Hei, muistakaa, että joka ikisessä joulukalenterin jaksossa myös yhdelle teistä lähtee ilmainen pleikka lahjakortti. Johonkin tähän videoon on piilotettu tää koodi ja nopein teistä käy lunastaa tää koodin ja saat 20 sun pleikka lompakkoon. Se on juurikin näin. Mitä sulle Miklu kuuluu? Tosi hyvää. Ollut ehkä niinku vuoden ylivoimaisesti kiireisin tää aika, joka on tavallaan hyvä juttu, mutta kertooko nämä pizzaboksit jotenkin siitä? Ehdottomasti. Avaa oma pizzerian. Mihin? Helsinki? Ympäri Suomea. Siis monta eri mestaa, ei pelkästään stadia. Rovaniemellä on pohjoisin. Ja aika siisti juttu. Mistä lähti, että sä haluat pizzapaarin tehdä? On pitkään ollut jo mielessä, että olisi kiva tehdä jotain tuollaista. Mä oon itse pizzan suurkuluttaja. Mua aina häiritsee tietyt asiat niin kuin sellaisessa italialaistyylisessä pizzassa. Tää on nyt jotain ihan täysin muuta. Tää on niin kuin enemmän tuolta Amerikasta haettu, varsinkin Detroitista. Thick crustia. Ei jää mitään hävikkiä. 2 henkilölle 1 pakkaus. Kannattaa testaa ehdottomasti. Joku pepperoni semmonen. Siellä on Pep Guardiola on yksi pizza, niin te saatte sitä kannattaa. Hala City! Very nice! Mä tälleen Manu-fanina, niin aika raaka veto toi nimi, mutta no eli nyt me voidaan kysyä sit klassinen kysymys ennen kuin mennään seuraavaan kierrokseen. Ronaldo vai Messi? Kyllä mä sanoin, että niinku 10/10 niinku Ronaldo joka ikinen kerta. Et Messi on vähän semmonen industry plant. Mulla on toi Portugalin samalla nimmarilla himas. Niin Roope, täällä ei kannata flexaa yhtään millään. Mä oon kyllä aika vitusta. Seuraava kierros. Ja nyt vaaditaan ehkä vähän enemmän sitä aivonystyreiden käyttöä. Äskenen oli ehkä helpompi. Katsotaan. Nimeä ikävä arkipäiväinen kipu. Roope. Päänsärky. Päänsärky. 5. sanottu asia. 4 pistettä. 5. sanotuin. Selkäkivut. Selkäkivut. Vittu plus 30 ongelma. Riippuu mitä on tehnyt ennen sitä. Se riippuu täysin. Mut on toi fakta, kyllä mä allekirjoitan. 3. sanotuin asia. 8 pistettä. No mitäs arkisia kipuja? Tää kuulostaa vittu tyhmältä sanoa tällään, mut varvaskipu. Siis silleen, kun sä potkasit sun varpaan johonkin.
niin kuin kulmaan tai... Joo, varvaskipu alkoi, se alkoi jännästi jotenkin. Mihillo? Eikö sä potkaset sun varpaan johonkin? Varpaan potkaseminen johonkin. No se on enempää kuin vähempää. 12 pistettä, sanotuin asia. Tämä varpaan niin. Potkaseminen johonkin kulmaan. No sekin, kun tulit tähän sisään, potkaset sun varpaan tuohon tripodiin. Totta. Mikko? Niskakipu. Niskakipu. Plus 30 asiaa pelkästään. Lista tyhjenee. Se on kuudenneksi sanotun asia. 2 pistettä. Neck pain. Päänsärky. Ei mitään hammaskipua. Vihlonta. Hampaiden vihlominen. Siis lukitaan vastaan. Kipu ja ikävä tunne voi olla ehkä vähän samaa kategoriaa, mutta ei ole. Mä väitän, että Suomessa varsinkin on laktoosi-intolerantteja niin paljon, että maha kipu. Aika hyvä. Vatsakipu. Ei ole listassa. Häh? Ei, mimmehe. Penkkakivut. Mitäs veikkaat, monta pistettä tuli? No 6 tai sitten toinen. Jos varvas on 12 pistettä, niin menkkakivut on 10 points. 10 Jee. Pistettä, menkkakivut. Meiltä puuttuu 1. Mikä on se viimeinen? Hei. Aika paha, miten? Poltat sormen uuniin, Gabriel Pitt. Se on itse asiassa ihan hyvä. Palovaamma, mut en mä... Mä oon niinku käynyt kurkkukipu. Aika hyvä. Ihan jees. Jos nyt miettii niinku... No siis se ei ole listassa. Okei, kiva. Mut jos miettii, niin se on kans semmonen, mikä voisi olla ehkä. Aika huono vastaus. Mä oon pahallani. Blue balls. Blue balls. The fuck? Ei oo blue balls, vaan itse asiassa neljänneksi sanotuin asia, mikä on tommonen semi-arkipäiväinen kipu, on kun sä kolautat kyynärpään hermon johonkin tuoliin tai kulmaan. Niin vittukohta, joo. Vittukohta. Mutta tää meni paremmin kuin se lämmittelykierros, tää on 5/6 tästä oikein. Voinko mä flexaa ees tällä? Ootko tavannut kakaa ikinä? En vittus Jason on tavannut varmaan. Niin me tavattiin itse asiassa Jasonin kanssa samaan aikaan. Vittu! Oltiin... siis todella lämmittelyä. Gilla ennen gillaa. The fuck? En mä tiedä, ootko huomannut, että täällä jossain lukee Helsinki Gilla Squad. Niin muuten lukeekin. Tää on 10 vuotta vanha tää tuonne. Siis me voidaan edes meidän jengin nimellä enää tässä niinku mitään keulia, vaan niinku tuolta ojentajasta tuli. Ihan mahtava flow. Seuraava kysymys kuuluu näin. Nimeä jokin unelma. Jengin unelmat, rikastuminen. Rikastuminen. Yksinkertaisesti. 12 pistettä. Sanotun asia. Totta kai. Perhe. No on se listas. 10 pistettä. Toistaiseksi sanotun asia. Family. Family. Rakastuminen. Siis jonkun unelma. Okei. Jos sä haluat joku haastaa mua tässä kysymyksessä, niin sä voit haastaa. Okei, mä perun mun vastauksen. Eihän kukaan unelmoi rakastumisesta siis nykypäivänä. Rauha. Siis unelma. Herra Jumala, onko tää niinku mitä? Onko tää jotain, mitä te ette ikinä kuullut tai mitä te olette ikin silleen haaveillut tai unelmoinut silleen rakastuminen ja vaikka maailman rauha? Tai... Sä oot voinut saavuttaa niitä asioita jo, mitä niinku ehkä tavallinen hihnaduunari vielä unelmoi. Mistä jengi unelmoi? Uusi Porsche. Terveydestä. Ai vittu! Kun kaikki on jo saavutettu. Rauha, terveys ja rakkaus. Ne on vielä paketistilla. Mikä ne on listassa? Roope, sun vuoro. Ensimmäinen virhe Mikulle. Mut siis kauniita asioita. Siis. Jaa, mistä sun unelmoidaan? Ferraris. Mut se on kyllä rikastumista. Vakaa työpaikka, se. Eli unelma, ettei saa kenkää, ei ole listassa. Vapaa-ajasta. Musta toi on ihan hyvä. Ei ole listassa. Aha. Jengi unelmoi, että niistä tulisi lääkäri. Siis, ei, en mä unelmoinut esimerkiksi. En mä vittu puhukaa sun unelmista. Sä et käynyt koulua ja noi on voinut käydä. Tosi hyvä pointti. No, mitä sä sit puuskuttelet siitä? Kun se ei ole listassa. No ei tiedä. Nyt luetellaan asiat, mitkä on massayleisön unelmia. Numero 3 on unelman duuni. Numero 4. Matkustelu. Numero 5. Urheilussa voittaa MM-kultaa. Numero 6. Pääset tapaamaan jotain idolia. Mennään seuraavaan. Nimeä jotain, mitä tulisi huomioida pankkiryöstössä. Mikki? Ryöstetty rahan määrä. 5. sanotun asia. 4 pistettä. Kuin nopeasti poliisi tulee paikalle. Ei olisi tässä. Pakoreitti. Pakoreitti! 10 pistettä. 2. sanotun asia. Siitä mitä tulee huomioida?
Eli kun sä meet sinne, niin sä oot silleen, ne ihmiset siellä. Eli siis mitä? Niin, eli panttivangit, vittu. Huomioi panttivangit, lukitkaa vastaus. Tai silleen ne tyypit, ketkä on siellä kohteessa. Ei sun tarvitse selittää enempää. Kuudenneksi sanottu asia, silminnäkijät. Mitä tulee huomioida pankkiryöstössä? No se, että pysyy tunnistamattomana. Todellakin. Niin kuin joku maski tai tietää, missä kamerat on tai mitä ikinä. Joo, se on kolmanneksi sanotun asia. Ei jätä jälkiä. 8 pistettä. Joku työkalu, millä sä pääset sisään, vaikka sinne. Eli työkalu. Niin. Neljänneksi sanotun asia. Työkalut tai ryöstöase. Ykkösvastaus on sellainen, mikä ei ole mitenkään sellainen yleinen juttu. Vaan tää on niin kuin erillinen asia, yksittäinen asia, joka on ihan vitun vastattu asia. Tää kyseinen ei ole mikään silleen ryöstöreitti. Mä olen ne kamerat. Kamerat! 12 pistettä. Valvontakamerat. Hei! Anna olkoon, lista tyhjäksi. No respectable. Ensimmäinen lista tyhjäksi. Mekin jos tehtäis toi ryöstö, niin meillä olisi aina Jaakko mukaan kamerakädessä. Mä oon Koukus Vippi. Eli jos sä kaipaat lisäsisältöä, niin meillä on Koukus Vipissä paljon erilaisia reagointisarjoja sekä myös uusi backstage-sarja. Käy ottaa se haltuun, vaan vitosen kuun. Noi mukaan toinen ja kolmas nimi, ne on vähän erilaisia. Mut niin se on tarina, ja se on looginen tarina. Sieltä tulee siis mun isovanhempien nimistä, mun toisen isoisän, eli faijan nimi on Matti. Ja sieltä tulee... Onks se nimi Matti? Mitä vittu sä kello? Onks se jotain outoa, että nimi on Matti? Sä oot kuullut aina nimen pappa vai? Poliisille terveisiä, että jos tässä lähiaikoina jotain pankkiryöstöä tapahtuu, niin tietää kelle soittaa. KRP laittaa sen pitosen tililtä siihen Koukus Vippiä ja käy tsekkaamassa sen videon. Mulla on nyt vähän oudompi juttu tässä. Mun äiti. Tiedän. Ai sä muistat, joo, siis tiedän, mun mutsi tuli, en mä tiedä, ehkä kuukausi takaperin silleen. Joo. Et mä näin sen sun kaverin, sen Mikaelin. Mä sit, kuka vittu Mikael? Se Mikael, mä sit, kuka sun peri? Ei, kun se kenen kanssa olit siellä golfaamassa, vittu. Niin, siellä Ranskassa. Mä sit, MG. Sitten, joo, mä näin sen jossain ABC:llä. Mä menin moikkaan sitä, että moi, mä oon Roopen äiti. Miten tähän siis tapahtui? Se ei todellakaan mennyt tolleen, vaan siis se meni silleen, että mä olin just herännyt autosta ja me oltiin, olisiko ollut Renkomäen ABC:llä. Mut mä olin buffa jonossa just silleen tosi niin kuin omissa ajatuksissani. Ja sit joku nainen lähestyy minua ja on silleen, että moi, et sä pelaat mun pojankaa samas jengis. Sit mä oon silleen, että nyt mut on sekoitettu johonkin muuhun ihmisen, mä en viittinyt hänelle sanoa siinä, vaan kuuntelin loppuun. Ja sit se on, että niin, että pelat pojan kanssa samassa jengissä. Ja mä olin, että okei, että siisti, että siinä, että Roopen kanssa. Ja sit mä olin, että ei oikein raksutakaan siihen saman tien, että kenestä tässä on nyt niinku kyse. Mut sit selvisi, että Gillasta oli kyse. Ja mä en sit hänelle viittinyt enää siinä kertoa, että minä en sä kyllä pelaa Gillassa. Mutta niin tunnen sut kuitenkin ja sanoin hänelle, että ihanaa, ja sanoin Roopelle paljon terveisiä. Yritin olla hyvin kohtelias ja oli ihan hauska tapaaminen, mutta sanoin nyt tällä kertaa sitten äidille terveisiä. Joo, big shout out mama. MG ei pelaa ainakaan vielä killossa. Ja seuraavan pari. Nimeä jotain, mitä pakkaat mukaan laskettelureissulle. KPS. Roope. Hanska. Ei vittu, sukset. Numero 1, 12 pistet, sukset, monot, lauta. Sanoin, että lasketteluvaatteet kautta talvikerrasto tai joku tämmönen. Lasketteluvaatteet! 8 pistet, kolmanneksi sanotun asia. Minttua tai rommia. Se on ainakin kyllä meidän laskettelureissulle oleellinen asia. Tuntuu, että se on aika monen muu. Se on aika helvetin monen. Se on neljänneksi sanotun asia. Alkoholia, 6 pistettä. Villasukat. Toistaiseksi sanottu asia, villasukat. 10 pistettä. Respectable. Tää voi mennä vaikeaksi, koska meiltä puuttuu siis vitonen ja kutonen. Makkaraa. Onko sun vastaus? Oh. Se on juttu. Joo, se ei ole listassa. Mitä otat mukaan laskettelureissulla? Hanskatkin varmaan oli jo kyllä siinä. Totta. Rahaa. Ei ole listassa. Okay. Mutta se on varmaan liian sellainen automaatio. Old headed plus 30 vastaa tähän hiihtosukset. Toi on muuten tosi hyvä vastaus. Se on aina silleen, että kun lähdetään, niin kyllä mun porukat otti aina hiihtosukset mukaan. Ei ole hiihtosukset listassa. Mitä jengi ottaa mennessä? Uimahousut. Koska menee spaahan aina. Kaikissa laskettelukeskuksissa on spa. Ai todella ihan vitu hyvä vastaus, se ei ole listassa. Molemmat on ulkona.
Numero 5, mitä otat mukaan laskettelureissulle, on powerbank. Sä otat mukaan laskettelureissulle, mökille, jotain pelejä. Meillä on 2 kierrosta jäljellä ja tuttuun tyyliin seuraava kierros on speedrun-kierros. Mä luen kysymyksen, vastausvuoron saa painamalla nappulaa, niin kuin yleensäkin, mutta ero on se, että pitää saman tien vastata koko ajan, mitä sylki suuhun tuo. Nimeä jokin taskuun mahtuva asia. Roope. Avaimet. 10 pistettä. Puhelin. 12 pistettä. Kuulokkeet. Ohi. Nuuskapurkki. 2 pistettä. 6 sanotun asia. Huulirasva. Huulirasva. 6 pistettä. 4 sanotun asia. Oliko lompakko siellä jo? Ei. 8 pistettä. Toistaiseksi sanotun asia. Meiltä puuttuu 5. Kummallakaan on virheet. Joku koru. Ohi. Roope ulkona. Miklu. Sytkäri. Ohi. Ei, 2. Herra Jumala. Pankkikortti. Ohi. Mikä se vika on? Purukumi. Meillä on viimeinen kierros. Tähän mennessä on ollut hyvä ja aika hyvällä mallilla. Me ollaan silleen aika kivoissa kahinoissa. Eli kumpi vauva voittaa vielä? Kumpi vauva voittaa vielä, että ollaan tiiviisti. Viimeinen kysymys kuuluu näin. Nimeä syy, miksi joku muuttaisi pois Suomesta? Rannisto. Puolison takia. 10 pistettä. Toistaiseksi sanotun asia. Talteen. Työ. Aha. Duuni. Se on, mutta se on 4. sanotun asia. Haluu lämpöön. Haluu lämpöön. Espanjaa. 12 pistettä. Sanotu asia. Kylmyys! Kylmyyttä pakoon! Veroaste tai verotus. Aika hyvä. Kiva on. 6. sanotun asia. Verot ja kallis asuminen. Mikä on syy, miksi muuttaisit pois Suomesta? Sut tuomitaan jostain. Eli sä oot karkulainen. Yes. Mm-hmm. Se on hieno vastaus jotenkin. Ei olisi. Ikävää. Nyt oli tullut joku tutkimus, että Suomi olisi maailman rasistinen maa. Niin onko, voisiko se olla jollekin syy muuttaa pois Suomesta? Ei oikein kyllä listassa. Hei, urheilumahdollisuudet. Chanssi edetä paremmin jossain Espanjan fudiksessa. Tää golfis, mikä tahansa muu urheilu. Ei ole listassa. Markkina. Markkina? Niin, markkina. Kiva vastaus. Sitten ei puhuta niistä toreista. Joo, suurmarkkinat on Malakas vitusti isommat kuin tossa kauppatorilla. Markkina ei ole listassa. Paskat elokuvat. En minä vittu tiedä. Saat ulkoa, ei mitään. Pimeys. Haluaisin antaa pisteen, mutta ei ole listassa. Numero 3, miksi muuttaisit pois Suomesta? Opiskelu. Opintojen perässä. Eikö sulla sanonut tota vastaan? Ei. Ja numero 5, yleisesti halu nähdä maailmaa. Kyllä mä veikkaan, että ei veitä. Niinkö? Mulla on vähän semmoinen fiilis. Sulla oli toi tokavikarunti, oli kyllä semi-dominussi. Mielellään otan tästä. Tuplamme. Noni, yhtäkkiä YouTube, että tää muuttuu artistiksi. Eli sut kruunattiin nyt voittajaksi vai? Mitä? No painaa. Kyllä. Toi kyllä sopii sulle. Pistet on nyt laskettu ja arvovaltainen tuomaristo, eli minä olen päässyt nyt lopputulokseen. Tämänpäiväinen kilpailu oli hyvin tiukka. Meillä oli pisteero. Toinen sai 118, toinen 116, joten me ollaan aika tiukilla tänään. Joo, kahden pisteen ero. Kahden pisteen erolla tänään voittajaksi kruunataan Mr. Rannisto. Yes. 118 pistettä. 116 pistettä. Aika tiukka. Onneksi tiukka. Sä ajoit vikalla kierroksella, sä sait vikalla kierrokselta 22 bongoa. Okay. Ajoit sillä ohi. Mun on ihan pakko käydä himas nopea. Se lähtee nyt himaan. Ja no se lähti sinne. Meillä on ollut tapana kaikille meidän vieraille antaa tässä lopussa chanssi. Sano yleisölle jotain jouluterveydyksiä tai ihan mitä haluaa, mikä tuntuu siltä, että mitä haluaa sanoa kansalle. Niin Miklu, ole hyvä. Joo, totta, Gabrielin pizza on nyt ulkona. Suomen paras pizza. Käykää ehdottomasti kaikki testaa. Musiikki on ulkona. Kuunnelkaa sitä myös. Ehkä niinku enemmän kuin itseäni haipaten tässä näin, niin voisin käyttää tämän puheenvuoron kuitenkin niinku maailman rauhan hyväksi. Jollain tavalla tuntuu, että tällä hetkellä ollaan sellaisessa tilanteessa maailmassa, jossa me joko voidaan kääntyä vasempaan tai oikeaan ja tuntuu, että kummassakaan vaihtoehdossa ei tällä hetkellä ole ihan hirveästi järkeä. Pelkästään rauhan puolesta meidän koko ihmiskunnan pitäisi tehdä yhdessä duunia, ei välittää siitä, että ketkä äänestää vasenta puolta tai ketkä äänestää oikeaa puolta, koska kohta ei ole enää maailmaa muuten missä äänestää ylipäätänsä, joten tehkää töitä rauhan puolesta biisellaan. Tämä oli paras vieraslopetus, mikä on ollut. Huomenna on taas seuraava luukku, erilainen aihe ja erilainen vieras, joten tuu mestoille. Muista, että huomen nopein yleisöstä, joka haluaa se PlayStation-lahjakortti, niin saa sen, joten muista olla ajoissa. Laita ilmoitukset päälle. Kiitos, Miklu. Biisellaan.